Tervetuloa Terhi Kokkonen kertomaan aivan vastikään ilmestyneestä esikoisromaanistasi Rajamaa. Kiitos. Virallinen ilmestymispäivä ilmeisesti vasta huomenna. Joo, näin olen ymmärtänyt. Eli tämä on todella tuore. Se on jo ilmestynyt kirjakauppoihin, mutta kirjasta et ole vielä hirveästi päässyt puhumaan julkisesti tai et ole vielä saanut siitä arvosteluja muuta kuin ihan lähipiiriltä ja esilukijoilta, eikö niin? Joo, näin on. Mä olen siis ensimmäisten lukijoiden joukossa. Joo. Ja Rajamaa on tosiaan sun esikoiskirja. Sä oot monelle tuttu muusikkona, mutta oot muun muassa opiskellut dramaturgiaa ja kirjoittaminen on varmaan ollut pidempään lähellä sydäntä. Miten sä päädyit kirjoittaa romaania? No siis kyllä romaanin kirjoittaminen on varmaan ollut semmoinen haave tosi pitkään, siis koko elämän ehkä jopa. Ja olen siitä niin kuin jonkin verran proosaa kirjoittanutkin, mutta sitten en ehkä ikinä ollut niin rohkea, että olisin uskaltanut sitä viedä näin pitkälle. Ja nyt tuntui sitten siltä, että tämä tarina oli sellainen, joka lähti niin kuin elämään eri tavalla kuin ehkä sitten aikaisemmat, mitä oli kirjoittanut, ja se tavallaan vei mukanaan se. Missä vaiheessa tämä tarina lähti syntymään? No, ehkä noin 2 vuotta sitten mä rupesin, se ehkä lähti syntymään ensin niin kuin kuvina pelkästään, ei niinkään proosana, mutta rupesin miettimään sitä niin kuin tai hahmottelemaan sitä maailmaa ehkä enemmän kuin sitä tarinaa. Ja sitten se siitä pikkuhiljaa rupesi kehittymään niin kuin henkilöiksi ja kohtauksiksi ja tilanteiksi. Ja sitten ehkä 1,5 vuotta sitten mä rupesin kirjoittamaan sitä prosessia. Rajamaa on nimi, jolla on tämän tarinan kannalta merkitystä, mutta Rajamaa ihan yleisnimenä tarkoittaa kaiketi jonkinlaista raja-aluetta. Mitä Rajamaa sulle merkitsee? No, en mä tiedä, mitä se mulle merkitsee, mutta tässä kirjassa se ehkä siinä on niinku useampiakin merkityksiä, että se tapahtumapaikka, missä ollaan, on hotelli, ja se on niinku sellainen paikka, joka on vähän niinku ei kenenkään maa, se kaikki ne henkilöt, jotka siellä on tietyllä tavalla tai jollain tapaa niin kuin vähän niin kuin läpikulkumatkalla tai käymässä siellä. Ja sitten toisaalta ehkä siinä niin kuin liikutaan siinä maailmassa vähän semmoisessa niin kuin unenomaisessa tunnelmassa, että ollaan vähän siellä niin kuin unen eli jopa hulluuden rajamaailman välillä. Ja sitten ehkä mä niin kuin yksi juttu, mitä mä en tiedä, onko mä nyt silloin, kun se nimi siihen lämättiin, niin ajatellut, mutta siinä myös on tämmöinen, siinä ei ole kauhean mustavalkoista oikeaa ja väärää mielestäni, vaan että ne kaikki hahmot liikkuu jollain tapaa aika harmaalla alueella. Ja siinä ollaan tavallaan, niin, tai mä toivoisin ainakin, että se mustavalkoinen on aika ristiriitaisia henkilöitä ja yksi kohta, niin kuin joku voi olla uhri jossain paikassa ja sitten toisessa kohtaa vallankäyttö. Kaikissa on vähän jotain vikaa. Kukaan ei ole täydellinen. Kirjan takakansi tekstissä sanotaan, että Twin Peaks kohtaa nukkekodin thrillerimäisessä esikoisromaanissa. Tämä herätti kyllä mun kiinnostuksen. Mä luin tämän takakannan ennen kuin tartuin kirjaan. Ja se on jotenkin aika osuva kuvaus, semmoinen nukkekotimainen asetelma, missä kaikki on tavallaan sen tietyn paikan, tietyn tilan ja tilanteen vankeja, eikä siitä noin vain lähdetä menemään. Twin Peaks puolestaan tuo sinne aika sellaisia ylösalaisia ja kiemuraisia kuvia välillä. Niin kuin itsekin sanoit, niin on vaikea tietää, että kuka oikeasti on järjissään ja kuka ei, ja mikä on normaalia, onko normaalia, ja kuka on hullu, onko se lukija vai joku niistä hahmoista, ja ennen kaikkea, mikä on totta. Se on jotenkin häilyvää, ainakin oman kokemukseni mukaan tätä kirjaa lukiessa. Miltä tuntuu kirjoittaa tämmöisiä kiemuroita?
No, kyllä se niinku kiehtoo mua, että kyllä mä niinku ihan tarkoituksellakin tykkään rakentaa sellaista vähän niinku vinksahtanutta maailmaa ja ehkä niinku sen kautta jännitettä niinku tekstiin, mutta oli se myös ehkä välillä vähän raskasta kirjoittaa, että se maailma on hieman synkeä ehkä. Ja sitten kun kirjan kirjoittaminen nyt osoittautui aika yksinäiseksi puuhaksi, niin en voi väittää, etteikö se välillä olisi ollut hieman raskasta. Mä luulen, että se kuuluu kirjan kirjoittamiseen, varmaan jokaiseen luovaan prosessiin jollain tavalla. Kaikki on tosiaan vähän sekaisin tässä kirjassa. Ja samalla tämä on mun mielestä aika minimalistinen teos. Tai jotenkin kieli on hyvin karsittua. Tämä on lyhyt kirja sivumääräisesti, että tämä ei ole millään tavalla paisutettu, vaan musta tuntuu, että tässä on joko olen itse tehnyt sisäistä karsintaa tai vielä kustannustoimittajan avustuksella ehkä. Tästä on tehty jotenkin tosi tiivis ja tavallaan ihan kuin tämä kertomus olisi pieni, mutta ainakin mulle kävi silleen, että tämä jäi jotenkin tosi syvästi tuonne aivopoimujen väliin pyörimään. Mä huomaan, että tässä tulee jotenkin uusia kerroksia ja palaan siihen vähän väliä. Onko tämä tietoista vai voiko näin tapahtua vahingossa? No, kyllä se on tietosta, että se niin kuin ehkä vähäeleisyys, mikä siinä on. Mä oon kirjoittanut laulun sanotuksia paljon aikaisemmin ja tottunut hiomaan tekstiä itse asiassa aika pitkälle. Että kyllä mulle jouduttiin sit jossain vaiheessa sanomaan kustantamossa, että voi hieroa niin kuin romaania sillä tavalla kuin vaikka 8 rivin laulutekstiä. Että kyllä se on tietoista ja mulla itselläni oli jossain vaiheessa semmoinen, että mä en haluaisi, että siinä olisi yhtäkään ylimääräistä lausetta. Ja varmasti niitä sinne on eksynyt, mä tiedän ainakin yhden, mutta mutta kyllä mulla on ehkä vähän semmoinen, miten mä nyt sanoisin kauniisti, no sanotaan rumasti, niin kuin neuroottinenkin suhde siihen kieleen ja kirjoittamiseen, että mä haluan, että se on jotenkin hyvin puhdasta, jos näin voi sanoa. Siltä tämä vaikuttaa. Tässä ei ole minkäännäköistä selittelyä. Ja tämä on takakansitekstinkin mukaan tai kuvauksen mukaan thrilleri ja psykologinen romaani. Eli siellä on annettu mun mielestä just sen verran, että on olemassa ne pisteet, joiden väliin lukija sitten itse vetää ne viivat. Ja lopputulos voi varmaan eri lukijoilla olla pikkusen erinäköinen. Mulle tuli mieleen itse asiassa Linda Boström Nausgårdin Helios-katastrofi. En tiedä, onko kirja tuttu tätä lukiessa, joka kuvaa jollain tavalla mielenterveydeltään häilyvän ihmisen maailmaa, jotenkin sukeltaa sinne sekä siihen kauneuteen että siihen pimeyteen. Tämä ei ole yhtä jotenkin häilyvä, vaan tässä on juoni, tässä on kehys, tässä on yksi viikko, jonka aikana nämä tapahtumat tapahtuu. Ja tämä on jaoteltu ihan viikonpäivien mukaan, eli tämä on aika lyhyt ajanjakso näiden henkilöiden elämässä. Lyhyt, mutta intensiivinen. Ja voin kuvitella, että tosiaan kirjoitusprosessi on myös ollut intensiivinen. Onko nämä hahmot jääneet elämäänsä sun mukaan vielä? Vieläkö ne on sun päässä vai oletko sä päästänyt jo irti? Olen päästänyt irti, luojan kiitos. Mä ihan tarpeeksi kauan aikaa vietin heidän kanssa. Onko sulla suunnitelmia jatkaa kirjailijan uraa vai onko vielä liian varhaista kysyä, koska tämäkin on tosiaan ihan just vasta ilmestynyt, joko siellä pyörii jotakin muuta päin huumeissa? No siis joo, tietyllä tavalla on liian aikaista, mutta kyllä mä niin kuin pidin siitä, kyllä mä ehkä haluaisin kirjoittaa jatkossakin jotain, että ei ole mitään sellaista, että mulla olisi nyt joku tarina valmiina, mitä mä haluaisin lähteä. Et ehkä enemmän mua rupesi kiinnostamaan, kun mä tein erilaiset niin kun kerrontaratkaisut tai niin kun, tuossa oli aika semmoista niin kun,
rajattua tietyllä tavalla se tulkinta. Ja sitten rupesi niin kuin kiinnostaa semmoinen, niin kuin, että miten vapauttava olisi vaikka kirjoittaa minäkertojana tai niin kuin ilman noin selkeää rakennetta, mikä tuossa on. Ja se rakenne on hyvin semmoinen, ehkä jopa miten mä sanoisin, niin kuin elokuvallinen tai draamallinen ja tietyllä tavalla niin kuin hirveän säännönmukainen, että millaista olisi kirjoittaa niin kuin täysin toisella tavalla. Ja vai onko se sitten, en mä tiedä, se voi myös olla, että se on se mun niin kuin juttu, että mä pystyn tekemään sitä, että mulla on aika tarkat raamit siinä, mutta en tiedä, kiinnostaa kyllä. Oot sä ajatellut, että tää taipuisi näyttämölle tai vaikka elokuvaksi? No siis ihan silloin aluksi, kun se alkoi pyörimään mun päässä, niin mä itse asiassa mietin sitä vähän niin kuin elokuvaksi. Ja jopa niin kuin elokuva käsikirjoitukseksi, että sitten kun se siitä lähti laajenemaan proosaksi, niin se niin kuin katosi se ajatus. Miksei se taipuisi, kyllä se, että siinä on semmoisia niin kuin visuaalisia elementtejä aika paljon. Kyllä mä näen sen leffaksi, niin miksei näyttämöllekin, mutta ehkä nyt elokuvaksi saisi siitä aika pienellä budjetilla räävästyä. Tämän kirjan kansi on sun ystävän Joel Melasniemen tekemä. Ja sun kiitokset täällä kirjan lopussa on hyvin niukat, tai et ole vuolaasti kertonut, että ketä tässä on ollut mukana tai muuta. Mutta miten iso prosessi tämä on muuten ollut lähipiirille? Minkä verran he on eläneet tämän kirjan tekemisen mukaan? No. Itse asiassa ainoa, joka on mun lähipiiristä, siis kustantamon ulkopuolella, joka on elänyt sen mukana, on mun mies. Että mä en ollut luetettuna sitä yhdellekään mun ystävälle siinä aikana, kun mä kirjoitin sitä. Ja se oli mulle tosi tärkeätäkin, että mä en luetuttanut sitä. Että mä en tiedä, niin kun, mikä merkitys sillä oli, mutta joku tärkeä merkitys sillä oli, että mä tein sen itsekseni. Yksin. Mä en tiedä, onko Joel vielä lukenut sitä. Ainakin saisin ensimmäistä kertaa, kun se oli painettu noiden kirjakansien väliin. Mieheni kyllä sitä joutui kuuntelemaan iltaisin. Että mä luin sitä itse asiassa ääneen hänelle, että mä kutsuin niitä tapahtumia lukukidutuksiksi. Mä olin no niin, mitä hän on lukukidutus vuorossa. Sitten se kuunteli kiltaisesti. Että se ei ollut mikään semmoinen valinnainen tapahtuma tai että sä olisit kerännyt palautetta tosiaan suurelta piiriltä. Ja ehkä se voi olla niin kuin jotenkin esikoiskirjan kanssa vielä enemmän kuin niiden seuraavien, että on saatava näyttää jotenkin, että tällaista tulee, kun se on ihan mun tekemä. Ja tämä on se, mitä mä itse haluan sanoa ja sitten voi ainakin kokeilla, että näin nämä mun siitä näköjään kantaa. Jotain sellaista. Menenkö mä liian pitkälle? Onnistuuko kaikki, mitä sä teet telekokko? No ei todellakaan. Ei. Mä mielestäni niin sählään enemmän kuin suurin osa ihmisistä, jotka mä tunnen. Ja mulla on jatkuvasti ihan valtavia epäonnistumisen tunteita elämässäni. Ehkä tämä sitten tosiaan on viimeisen päälle hiottu juuri näiden ominaisuuksien takia. Niin, kyllä, joo, se voi olla, että sen takia mulla on niinku sellaista niinku pakonomaista tarvetta hioa joku asia niinku niin hyväksi kuin mahdollista. Mulla on myös sellainen olo, että tätä kirjoittaessa on varmaan otettu tietoisia riskejä, tai tämä on nyt taas mun tulkintaa kerran, jos olen väärässä, että sä et ole varmaan halunnut kirjoittaa sellaista kirjaa, mikä on jo kirjoitettu. Ja että just kerronnassa ja siinä, vaikka sanot, että se rakenne on aika perinteinenkin, niin on kuitenkin otettu ehkä just sen minimaalisuuden kautta sellaisia riskejä, jotka todella kantaa. Tai siis, että se riittää, että sanoo näin vähän ja silti saa isoja asioita liikkeelle ja saa ison tarinan piirrettyä. Joo, ja siis kyllä mä niinku ajattelen sitä pieni eleisyyttä, että kun siinä on rivien välissä niin paljon, niin se tietyllä tavalla niinku on osa sitä sisältöäkin ehkä, se
tapa, millä ne asiat on esitetty, että asiat on pinnan alla ja rivien välissä. Ja siinä on sellainen tietynlainen pinta, jonka alla sitten sykkii se niin kuin koko maailma. Ja se on tosiaan tämän kirjan erikoisuus ja se on tämän kirjan hienous. Tämä on kaiken kaikkiaan erikoinen pieni kirja. Lukijan palautetta. Tämä kirja tutkii tosiaan myös sitä, että mikä on normaalia, onko normaalia. Ja tavallaan tämä kertoja, joka pääsee vuorotellen monen henkilöhahmon pään sisään, niin on välillä epäilyttävä. Ei tiedä, että voiko siihen tulkintaan luottaa. Mutta tämä oman tulkintani mukaan kertoo myös siitä, että miten meillä kaikilla on omat pimeytemme ja vinksahtaneisuutemme ja miten jokaisella on jotain sellaista, mitä muut ei näe, mitä tämä kertoja tässä osaa tuoda esille. Ja siitä syntyy tosiaan melkoinen kokonaisuus. Tämä pieni kirja on tänään myynnissä hintaan 27,95. Ja jos sulla, Terhi, on hetki aikaa pistättää tuohon signeeraustöiden ääreen, niin tämän uunituoreen kirjan voisi saada omistuskirjoituksella. Onko se ok? Se on ok. Laitan maskin päähän. Se on hyvä ja muistetaan tuossa jonossa kanssa pitää turvavälit ja turvavälit, kun lähestytte kirjailijaa. Lämmin kiitos, Terhi Kokkonen, siitä, että tulit tänne tänään juttelemaan tästä kirjasta ja kiitos siitä, että olet kirjoittanut sen. Toivottavasti jotain muuta on tulossa lisää ja myöhemmin. Kiitos, että sain tulla. Oli hauskaa. Kiitos. Tuossa teknisesti vähän viitattiinkin siihen, että mitä kustantamasta on sanottu, että ei voi välttämättä niin hinkata aina niin kuin pirkkeitä lauseita samalla tavalla kuin ehkä välttämättä niin kuin sanotuksissa, mutta mitä sä voisit sanoa ihmiselle, joka sua arvostaa taiteilijana ja lauluntekijänä, niin nyt sitten kun tätä kirjaa lukee? En mä oikein tiedä, pitää varmaan vaan kokeilla, että tykkääkö. Kyllä mä näen siinä pienen eron ehkä. Niin kuin jos mä mietin laulun tekstin tekemistä tai tuota, että laulun tekstissä niin kuin sillä musiikilla on aina niin valtava merkitys, että se tuo siihen aina ihan uuden tason, niin kyllä siinä eroa on valitettavasti. No ei, se ei ollut kysymykseni tarkoitus, vaan päinvastoin. Kiitos. Kiitos myös tästä yleisökysymyksestä ja kiitos vielä, Terhi. Kiitos.